Asuntosijoittamisen lumipalloefekti -kirjan voi tilata asuntosijoituskirja.fi-sivustolta. Tänään ostan asuntoja podcastissa. Se on tosi hankalaa. Vakituisen asumisen ei ole hirveästi asuntoja, eikä sellaista asuntotuotantoa ole hirveästi ollut. Kannattaa olla mukava ihmisenä, koska ei koskaan tiedä, että millaisiin yhteistyöihin on tarvetta. Ylipäätänsä minä tykkään Twitterissä siitä, että sinä pääset juttelemaan ihmisten kanssa, joiden kanssa muuten ei olisi mitään mahdollisuuksia päästä keskustelemaan. Tämä on aivan loistava juttu, että se velkavipu on pienempi ja sitten, että muidenkin velkavipu on pienempi. Vuokraovi on suosituin vuokra-asuntojen markkinapaikka, jossa hyvää vuokrakotia etsivät vuokralaiset ja niitä tarjoavat vuokranantajat onnistuvat löytämään toisensa helposti. Vuokraovi.com. Ostan asuntoja podcast, vieraina asuntosijoittajia ja vuokranantajia erilaisilla strategioilla, kokemuksilla ja näkemyksillä, joista saat uusia ajatuksia ja oppeja. Isäntänä Hali Hulu. Asuntopehtori on kokonaisvaltainen asuntovarallisuuden hoitaja, joka tarjoaa asiakkailleen vuokravälitystä, sijoitusasuntojen hallinnointia, asuntomyyntiä ja isännöintiä ympäri Suomen. Asuntopehtori tunnetaan 5 tähden asiakastyytyväisyydestä ja kilpailukykyisestä hinnoittelusta. Asuntopehtorin palvelujen avulla asuntosijoittaja voi ulkoistaa haluamansa määrän toimintoja ja vapauttaa aikaansa. Ulkoistuksen voi aloittaa edullisella vuokravälityksellä, johon sisältyy 12 kuukauden vuokratakuu. Huolenpitopalvelulla ulkoistat vuokrasuhteiden hoidon ja sijoitusasuntojen hallinnoinnin asuntopehtorille, joka takaa vuokrat vuokrasuhteen ajan ja hoitaa asuntoihin liittyvät käytännön asiat. Asuntopehtori isännöinti tarjoaa nykyaikaista ja tehokasta isännöintiä, jolla pystytään nostamaan taloyhtiöiden arvoa. Lisää tietoa asuntopehtori.fi. Miten voi saada korvausta menetetystä vuokratulosta? Lue lisää osoitteessa if.fi/vuokranantaja. Mielestäni ihana, kun sinä puhut tästä maltista, koska siis seuraavan asunnon hankinta, nyt minulla on 5 on ostettu numero 6, niin siinähän minulla vähän sitten harkinta pettikin, että kaikki tämä, mitä sinä puhuit tässä äsken, että pitäisi tehdä näin, niin minä ohitin kaikki tämmöiset. Minä olin siinä vaiheessa ajattelin, että minä olen tosi hyvä tässä asuntosijoittamisessa, pelkkää onnistumista ja kaikki kivaa, jolloin minä päädyin sinne Tampereelle, mikä oli kaikkein hyvettävä kohde ja ostin asunnon, joka ei välttämättä ole mikään helmi, mutta kyllä se tässä minun salkussa menee, mutta jos se minun ainoa asuntosijoitus olisi, niin minä miettisin, että onpa hurjaa hommaa tämä asuntojen ostelu, että onkohan tässä mitään järkeä. Meillä on just nyt tätä haastattelua tehdessä tässä huhti-toukokuun vaihteessa 2023, niin meillä on vähän semmoinen tilanne, että ei ole niin helppo havaita sitä, että ne vuosi sitten tosi hyviltä näyttäneet asuntosijoitukset, ne ihan samat asunnot, niin yhtäkkiä ne ei näytäkään niin hyviltä meidän asuntosijoittajien silmissä. Mutta kun ne meidän asiakkaat on niitä vuokralaisia, niin nehän ne sitten lopulta siinä pitkällä aikajänteellä määrittelee, että onko näissä asunnoissa heidän silmissään sellaista vuokrakodin perustamisarvoa, että he on niistä sitten valmiita maksamaan sellaisia vuokria, että niissä pysyy vuokrausasteet hyvinä ja vuokrat nousee hyvän kysynnän takia pikkuhiljaa sillä tavalla, että kääntyy nämä yhtälöt positiivisiksi. Niin nyt ollaan vähän niin kuin semmoisessa tilanteessa, että nämä hinnat heiluu, eikä oikein osata nähdä, että ei ne arvot niin paljon heilu. Et silloin kun me ostettiin niitä nollakorkojen aikana korkeimmilla hinnoilla, niin me saatiin niitä vuokralle ja ei ne välttämättä ne asunnot niiden vuokralaisten silmissä ole tässä kovin paljon muuttuneet, vaikka me kirjoitellaan ja ihmetellään, että onko nyt kaikki asuntosijoittajat kanveesissa, kun itse ei ole kanveesissa, mutta kaikki muut näyttää olevan, jos lehdestä lukee. Ne on niitä samoja asuntoja, mitä 3, 4, 2 vuotta sitten ostettiin ja vuokrattiin ja vuokralaiset asuu niissä tyytyväisinä, ettei ne vuokralaiset ehkä katsele niitä vuokrakoteja ihan samanlaisen linssin kautta kuin mitä me nähdään joitain hurjimpia uutisia. Joo, siis eri tasojahan tässä keskustelussa on, koska siis lehdistä jos luet, niin asiat räjähtää ja romahtaa ja
mitä milloinkin. Mutta sitten tällainen vuokranantajan arki, niin hyvin, hyvin tylsää tasasta, koska siis tuota, joka kuukausi, nytkin tässä on, tässä just huhti-toukokuun vaihde, niin vuokrat tulee sääntöllisesti tilille. 5. päivä minä maksan kaikki vastikkeet pois. Asiat tapahtuu rullaa niin kuin tähänkin asti. Ilman mitään suuria mullistuksia ja ihmeellisiä asioita. Mutta jotenkin se vain otsikkotasolla on semmoista, että kaikki olemme vähintään löysässä hirrassa, jos emme jo köysi tiukallakin siellä elämässä. Mutta että ei mulla ainakaan omassa arjossa ole vielä paineita. Timo Aro Twitterin kautta päivittelee tällaisia hyvin havainnollisia karttoja. Ja musta tuntuu, että ne on aina semmoisia, että siellä ei myydä mitään oppeja, vaan niistä voi ihan itse katsoa, että jaha, nyt oli semmoinen kartta, joka alkaisi kertomaan, että muuttoliike Helsinkiin takaisinpäin on käynnistynyt hurjaa vauhtia, vai onko ne ulkomaalaisia, jotka tulee sinne Helsinkiin työperäisiä maahanmuuttajia, joita näyttäisi nyt ihan tuoreiden tilastojen osalta niitäkin olevan paljon, ja maahanmuuttajatkin alkaa ottamaan kiinni työllisyysasteessa suomalaisia, että onko että mitä kaikkea on tapahtumassa, ja siellä on varmaan voi olla sellaisiakin asioita, että se kysyntä sinne Helsinkiin palaa kovaa vauhtia, mutta me ei ihan varmaan vielä tiedetä, että ketä siellä on kysymässä ja minkälaisiin asuntoihin on kysyntää ja minkälaisia kotitalouksia ja eri maahanmuuttajien kombinaatioita niissä asunnoissa tulee asumaan. Että aika näyttää, mutta ainakaan sellainen kehitys ei juuri nyt näytä jatkuvan, että Helsinki olisi edelleen sellainen muuttotappiopaikkakunta, mitä saattoi koronan aikana ja koronan jälkeenkin nähdä, että väki vähenee. Niin nyt ainakin näyttää, että suunta on kääntynyt. Niin, kyllähän aina niin kuin liikehdintää on, ja sitten, niin kuin, jos puhuu tuostakin asuvissa, että minullekin tämmöinen asunto ja Rovaniemellä, meillä, niin ihmisen heti ajatus, että okei, että se on joku Airbnb-kämppä matkailu, johon sitä asukas ja kukaan muukaan. Ja kyllähän niin esimerkiksi maakuntakeskuksissa, niin jos Rovaniemeltä muuttaa ihmisen etelämässä ja sitten pohjoisempa muuttaa taas Rovaniemelle, niin sehän on se sijainti se juttu, että jos jostain laitamilta ja syrjästä ja harvaan asutuilta alueelta, niin jos sieltä alkaa porukkaa katoamaan, niin se näkyy niissä kyselyissä vuokra-asuntoihin. Mutta sitten taas toisaalta, jos itse muuttaisi vaikka ainakin Kittilään, niin ostaisinko minä sieltä heti asunnon vai asuisinko minä siellä vuokratutkailemassa tilannetta jonkun aikaa. Eli sehän aina vähän riippuu. Onhan yksi strategia sellainen, että ihmiset sijoittaa muutta tappiopaikkakunnille. Se on aina niin kuin erilaisella riskillä, erilaisella tuotolla, aivan erilaisen niin kuin kauppahinnan käytävää sijoitustoimintaa. Hoida kohteidesi ja vuokrasuhteidesi elinkaaren hallinta kasvavan asiakasjoukon tarpeiden pohjalta jatkuvasti kehittyvän Flatcon avulla. Yksityinen vuokranantaja voi käyttää Flatcon perustoimintoja maksutta ja lisäpalveluja joustavasti tarpeen mukaan. Johtava vuokranantajan verkkopalvelu flatco.fi. No nyt tuli se Kittilä sieltä uudelleen esiin, niin missäs kohtaan sä sitten kittiläläisenä huomasit, että ehkä se Kittilä ja sen lähellä oleva levitunturi, niin ne ei olekaan sellaisia, että väki vähenee, vaan alkoi näyttämään siltä, että yhä useampi etelän mies tulee sinne ja etelän nainen tulee sinne vähintään lomaa viettämään ja jotkut jopa pitempiaikaisiksi etätöihin ja jopa asumaan. Missä kohtaa se alkoi näkymään? Käytännössä se oli siis semmoinen tilanne, että minä olen eronnut sellaisesta miehestä vuonna 2017 ja asunut Levillä vuokralaisena. Se on tosi hankalaa. Vakituisen asumisen ei ole hirveästi asuntoja, eikä sellaista asuntotuotantoa hirveästi ollut. Ja semmoinen sopivan asunnon etsiminen oli aika työlästä. Muutamassa ehdittiin tyttäreni kasvua asiakkia. Kuten tätä minun kaikkea toimintaa leimaa tai sattumaa, niin tässäkin on semmoinen tilanne, että minä päätin, että okei, että nyt myös on täältä oman kodin. Ja minä haluaisin mieluummin sitten Sirkasta eli Leviltä, kun sitten Kittilän kirkonkylältä. Ja olin kuntosalilla. Ja sitten minun vieressä jutellaan, että joo, että tuohon vastapäätäkin tulee tämmöisiä rivitaloja. Mitä? Rivitaloja? Ja sitten minä menikin koko treeni siinä seuratessa tätä keskustelua. Sitten minä sattumalta olin siinä vieressä jumppaamassa, kun he jutteli tästä asiasta. Ja sitten selvittelin, että jaha, rivitalo tulee ja ei muuta kuin Googleen etsimään, että kuka sitä rakentaa, mihin rakentaa, kuka sitä myy. Ja pieni kylä, tietenkinhän se myyjä oli sitten tietenkin tuttu. Ja mitä, jaa, se tulee myyntiin rivitalo tuohon. Rautakauppaa vasta päätä sitten katsoin, että mistä sie kuiten tiedät, mitä ne on. Miehän nyt tietenkin tiedän kaiken. Pääsin sitten siihen sillä lailla mukaan, että pääsin välittämään siihen
itselleni asunnon. Ja ajatuksena silloin minulla ei ollut se, että minä alkaisin siellä tekemään vuokraustoimintaa, vaan että minä muutan siihen itse. Se on minun koti. Sitten minä olin niin ihastunut sitä riitävää ajatuksesta, että minä puhuin veljelleni, että hei, että nyt löytyy sinullekin tästä asunnon, että ostatpa sekin tuosta kämppää. Sitten vielä yhdelle Twitter-kaverille, että hei, että nyt on tämmöinen tulossa, että kyllä täytyy kannattaa sitä heittelyä asunto, että se on hyvä paikka. Ja näin kävi. Mutta koska sattuma on aina isossa roolissa, niin ensinnäkin, että minä löysin sen sattumalta, niin kävi sitten niin, että minä rakastuin ja päätyinkin muuttaa Turkuun. Ja nämä uudiskohdekaupat on niin hitaita, että kun se olisi asunnon, niin sen vuoden päästä vasta valmis, niin ja se jo Turussa silloin, kun se kämppä oli valmis. Ja nyt tässä on taas sitten semmoinen oppi edessä tulossa, että ajattelin, että no niin, että kun minulla on tämmöinen 66-neliöinen kolmio ja veljeni asti semmoisen 55-neliöisen kolmion, että jos hän muuttaa poikansa kanssa ja minun kämppää rättää sen omansa vuokralle, niin veljeni sitten pikkusen isomman asunnon käyttöön ja hänellä on se oma asunto sitten tuottamassa toiminnassa. Ja näin tapahtui 2019. Siinä kävi sitten niin, että tuli se korona seuraavana keväänä. Veljeni, joka on ravintola-alalla töissä, niin sillähän tulot heitti. Miten sattui? Tulevillahan oli ravintolat kiinni ja auki ja kaikkea toimintaa ajettiin alas ja kukaan ei saanut matkustaa mihinkään. Ja hurjaa aikaa näin jälkikäteen mietittynä. Mutta se ilmoitti mulle vain, että ei ole rahaa, en maksa vuokraa. Mietin, ahaa, okei. Okay. Hän on siis rakasveljeni ja hyvissä vedessä ollaan. Ja siskona ja veljenähän tämä tietenkin oli näin, että mulla on taloudellisesti parempi tilanne ja hänellä ei sillä hetkellä ollut. Niin näin sitten toimittiin. Hän ei maksanut vuokraa ja minä maksoin silti vastikkeita. Ja mutta tällä lailla niin kuin vuokranantaja, vuokralainen näkökulmasta tähän ei mennyt ollenkaan putkeen. Saati sitten, että jos niin kuin asuntosijoittajan näkökulmasta ajattelet, että oliko hienoja aikoja, niin ei ollut. Jos vuokrat asunnon sukulaiselle, varsinkin lähisukulaiselle, niin kyllähän siinä yllättäviä riskejä on aina olemassa. Ja eihän nämä tähän tietenkään päättynyt, hän ei maksanut vuokraa, vaan sitten hänkin otti ja meni ja rakastui. Ja sitten minun mummo päätyi vielä sitten siinä, että hän muutti sitten tuonne palvelutalhon, niin veljeni muutti sitten sinne mummoihin asuhan tämän uuden tyttöystävänsä kanssa ja ilmoitti mulle, että Tseronoa, hän lähtee tästä viikon päästä, tämä on tyhjä. Ai joo, okei, näin kai sitten tehdään. Ja siinä minä sitten olin itse, asuin Turussa ja kämppä levillä tyhjä ja mietin, että mitäs nyt. No ei sitten, minä soitin Kittilän huonekalukauppaan, että voi, että tarvittaisiin vielä kalusteita ja sitten sattui syysloma tulossa siinä, että mietin, että lähdetään me Kittilän katsomaan. Käytiin katsomassa, että tuo huonekalu. Ja minä annoin sen avanboksin koodin sinne huonekalukauppaan ja kävin yhdessä huonekalut paikalle. Ja sitten minä olen vuokrannut sitä viikkovuokrana sitä asuntoa ja sitten se on ollut välillä pitempiä pätkiä vuokralla. Ja nyt kun siellä on esimerkiksi kalustettuna vuokraa sitä sillä lailla, että se on lyhimmillä viikonvuokralla ja pisimmillään on 4 kuukautta vuokrauksessa. Että semmoista lyhytaikaisempaa vuokraassa harrastaa nyt sillä Levin asunnolla sitten. Mutta että lähisukulaisilla vuokratessa tilanteet muuttuvat eri tavalla kuin perinteisemmissä vuokrasuhteissa. Onko sulla siellä Levillä joku palveluntuottaja, joka hoitaa sen ne viikkorutiinit? Joo, siis pikkukylän asukkana, niin tietenkin ex-mieheni Serkku totta kai sen siivoamassa. Sitten hänellä on yritystoiminta tähän, niin hän käy sen siivoamassa ja sitten vaihtaa sitä lakanat ja huoltaa sitten semmoiseen. Ja sitten meillä on siinä avainboksia, millä ihmiset pääsee kiinni sen avaimeen, jolla sinne pääsee sisälle. Ja sitten sen vuokraustoiminnanhan minä olen hoitanut sillä lailla, että vain tutuille periaatteessa ja vuokraista käytännössä niin kuin Twitterissä. Ihmisille, jotka minä jotenkin ajattelen tietävän, että jos minä ajattelen tietävän jotakin enemmän. Että siis mulla ei ole se missään booking.comissa tai Airbnbissä tai missään tämmöisillä sivustoilla. Siitä ei löydy mitään ilmoitusta mistään, vaan se on Twitterissä. Onko sulla korkea vuokrausaste pelkästään Twitteriä käyttämään? Tänä vuonna tähän mennessä minulla on ollut siellä 6 tyhjää päivää. Eli aika hyvä. Kyllä minä olen ihan tyytyväinen. Onhan minulla tietenkin tässä vuosien varrella muitakin verkostoja, että sitten että ihmiset laittaa viestiä, että hei, sinulla olisi kämppä, että voisiko se olla. Nytkin siellä on yksi työntekijä, joka on tuossa Levillä pitempiaikaisesti ja etsii vakituista asuntoa, mutta koska niiden saanti on niin heikko, niin hän asuu siinä silloin, että hän vuokraisi näin viikoksi kerrallensa. Niin hän on siinä nyt kesäkuun puolen välin asti ja sitten kesäkuun puolessa välissä tulee yksi perhe asumaan siihen 8 kuukaudeksi, kun hän haluaa yrittää asua Lapissa pitempiaikaisesti, niin hän asuu siinä sitten 2 kuukautta ja kesälomalla ja tämmöisiä. Ja sitten he on tullut niin kuin Twitterin kautta ja sitten tämä perhe ja sitten tämä toinen on tullut siis vanhojen kontaktien kautta, että hei, kaikki silloinhan oli asunto siellä, että miten olisi tämmöinen järjestelmä.
kannattaa olla mukava ihmiselle, koska ei koskaan tiedä, että millaisiin yhteistöihin on tarvetta tulevaisuudessa. Kumpi sä aloit ensin myymään? Twitterissä vakuutuksia vai vuokrasopimuksia? Vakuutuksia. Ja, tai siis sekin tuli vähän vahingossa. Siis, tästäkin myös tässä kauhean mukana sanoa, että minulla on sellainen tiukka somestrategia, mitä minä olen noudattanut. Mutta että, tämähän minun Twitterointi juontaa juurensa siihen samaan äitiyslomaan, jossa lapsi nukkuu koko ajan. Ja siihen aikaan Twitterissä kommentoitiin aina jotakin tanssitähtien ohjelmaa tai Kenteisen Islandia tai jotakin yhdessä. Ja katsottiin niin porukalla telkkaria ja se on semmoinen sosiaalista semmoista yhdessäoloa tavallaan virtuaalisesti. Sitten siellä minulla on tämmöinen ehkä välillä vähän turhankin avoin ihminen olemassa, niin kerroin töistä ja itsestäni ja kaikesta. Ja sitten ihmiset olivat, että hei, että sä oot vakuutusmiehet, voitko auttaa? Ja tämmöinen juttu. Ja tämmöinen, että ostin auton, että mitä sitä hyvää. Ja sitten, ahaa, okei, että ihmiset on aivan oikeasti kiinnostuneet, että mitä me tehdään. Ja sitten minä kertoin, että minulla on vakuutusmiehet, minulla on vakuutusmiehet, saa ottaa yhteyttä, saa soittaa. Ja sieltä se sitten pikkuhiljaa on kasvanut siihen, että käytännössä minun isoin osa vakuutuksista tulee sieltä Twitterin kautta. Mutta se, ehkä 2017 oli se, jolloin sitä alkoi olla niin kuin joka viikossa kaupantekoa. Toki tietenkin sitä siivitti sekin, että siihen aikaan se somessa oli tämmöinen ajatus, että yrityksillä on tällaisia somelähettiläitä. Ja päädyin yhteen haastatteluun, jossa minun piti olla semmoisena pienenä kommenttipoksina siellä nurkassa, mutta kun minulla on tällainen juttelija, että siitä sanoit, että tehdään tämmöinen alle tunnin podcast, ja nyt meillä menee toista tuntia pitkällä tätä juttua, niin minulla oli senkin toimittajan kanssa, ja lopulta kävin, niin että menin 2017 vuonna talouselämälehden kansilla. Tyttönä, mikä on ilmeisesti aika harvinainen saavutus kittiläläisille vakuutusmyyjille, niin sieltä se sitten vähän lähti sitten kertaantumaan se myynti. Oliko sinä siinä jutussa twitteriläisenä vai kittiläläisenä vakuutusmyyjänä? Kittiläinen vakuutusmyyjä somelähettiläinen näkökulmasta, että OPL on tällaisia tyyppejä, jotka twiittaa omasta työstänsä ja puhuu työstänsä niin kuin somessa, mikä ei ollut, tai siihen aikaan ajateltiin, että tässä olisi niin kuin jotakin juttuja, mitä minä ajattelen edelleenkin, että siinä on, että monessa somessa voi olla, niin kuin, esimerkiksi Instagramissa toimii hirveän hyvin sanoa, että sä vain kerrot siellä ja teet videoita itsestäsi ja puhut asioista, ja se ei ole niin semmoista keskustelevaa, tai jos se joku kommentoi niihin sinun tarinoihin, niin ne tulee yksityisesti ne viestit. Twitterissä sinulla on tämä valmis käymään, niin keskustelut julkisesti, kaikki katsoo niitä. Ja mulle se sopii vielä, en aktiivinen, minä jaksan jostain, niin tykkään keskustella ihmisten kanssa, ja minusta on ihana, kun tämä menee itsekin sen lämmään muiden keskusteluun, mutta en minä oota, että ihmiset tulee mulle juttelemaan, niin minä tungen itseni sinne vieraisiin pöytiin, niin mulle se ainakin toimiva tapa. Sulla on ehkä se enää Twitteriin semmoinen sopiva profiili, että sulla on riittävästi särmää, mutta sä osaat jotenkin sen tehdä, että sun kanssa ei aleta haastamaan riitaa. Että mä oon taas vähän sellainen suorapuheinen, että mä en oikein osaa erottaa, että milloin joku kokee henkilökohtaisena loukkauksena, kun mä vaan twiittailen asioista ja olen sitten itse huomannut, että mun tarpeisiin ja mun omiin päämääriin sitten taas, kun mä en sillä tavalla, mulla ei ole tarvetta kaikkien kanssa keskustella ja muodostaa kaikkien kanssa sellaisia Twitter-suhteita, niin mä oon sitten joutunut sitä omaa käyttäytymistäni. Harmittaa moni enteri ihan turhaan, on tullut väiteltyä asioista erilaisten ihmisten kanssa, jotka on sitten suuttunut henkilökohtaisina loukkauksina niistä asioista, mutta pikkuhiljaa on sitten kääntänyt sitä omaa käyttäytymistä sellaiseksi, että se on mulle hyvä tietolähde ja sitä kautta mä saan nopeasti sellaisen uutistarjonnan, monipuolisen uutistarjonnan, jota mä en löydä omiin tarpeisiini valtamediasta, että sijoittajana pyrin hakemaan sieltä nopeasti ne mulle tärkeät tapahtumat ja uutiset ja sitten häivyn taas pois, etten vahingossakaan ala tappelemaan kenenkään kanssa tai joudu semmoiseen johonkin kierteeseen, negatiiviseen kierteeseen jonkun asian suhteen, joka ei mua sitten lopulta kiinnosta, mutta se on kyllä semmoinen koukuttava, että aina välillä huomaa, että jää johonkin asiaan kiinni ja jonkun kanssa vänkäämään. Mistä se on hauskaa? Se on hauskaa, mutta kun mulle sitten... Se tinkaa minikin hauskaa. Mä taas huomaan sen, että kun se ei sitten taas palvele mua niissä asioissa, mitä mä itse tavoittelen ja tähtään, niin sitten on huomatta parempi on, että mä pysyn sieltä pois. Ja. Minä suhtaudun siihen silloin niin pikkukylän ylipäätänsä, että minä niiden samojen ihmisten kanssa, että kun juttelee siellä, niin että okei, että minä olen vakuutusmyyjä, ja että kun minulla ei ole semmoista muutenkaan sellaista, että on työ minä ja
yrittäjä minä ja asuntosijoittaja minä ja Katja on vapaa-ajakatja tai tämmöinen, vaan siis on yksi ainoa Katja. Meidän sattuu tekemään näitä kaikkea. Niin pikkukylässä siis ja sitten minun eri rooleissa eri tilanteissa. Ja sitten kun sä olet samojen ihmisten kanssa siellä työjutussa ja sitten sä olet siellä hakemassa lasta päiväkodista sen samassa eteisessä ja sitten sä olet kaupan kanssa, jonne sä olet samojen tyyppien kanssa, niin samalla lailla minä suhtaudun tuolla Twitterissä asioihin. Ja sitten kun pikkukylässä kasvaa, niin ei ole semmoista asiaa, mitä minusta ei olisi jo sanottu. Eli ei ole tuolla Twitterissä nyt sanoa mulle mitään sellaista, kun että hui, onpa hirveä selväys. Vaan totta kai se jo käyty läpi. Ja varsinkin en minä niin kuin pidä semmoista minä. Tai sitten jos jostakin asioista ollaan niin kuin oltu eri mieltä tai joskus jopa, no ei nyt tapeltu, mutta väitelty. Ja minäkin olen hyvin kärkässä ja innostunut ja olen ihan tunteella ja tykkään vähän voukkatakin välillä asioissa. Sitten seuraavana päivänä jutut jatkuu taas niin kuin seuraavaksi, että minä oletan, että ihmiset pääsee niissä tilanteissa yli, koska nehän on ollut vain niin kuin siihen hetkeen, siihen tunnetilaan ja siihen sidettyjä juttuja. Kyllä minä niin kuin esimerkiksi niin kuin se Levin asuntoja vuokraa sieltä ja sitten olen kaikista näistä minun asunnista, kun olen vapautunut ja laittanut Twitterissä ilmoituksen, niin nyt minulla vaihtuu nyt tässä kuun vaihteessa Joensuun asunnossa vuokralainen, joka on päätynyt siihen asuntoon Twitter-ilmoitukseni kautta, että vaikka minusta näkyy monenlaisia puolia siellä ja ihminen, hän sanoo minäkin olen, niin silti aina löytyy joku, joka haluaa kuitenkin edelleen uskoa, että minun kanssa on myös asioita virallisissa asioissa. Joo, oleellista varmaan on, että siellä löytää sen oman tapansa toimia ja miettii sen oman tarpeen, että mitä sieltä hakee. Se on koukuttava väline, varmaan jokainen somekanava on omalla tavallaan koukuttava, että kyllä sitä TikTokiakin selatessa, niin helposti tulee scrollattua se toinenkin ja kolmaskin video, jos niissä on jotain hauskaa, mikä ei millään tavalla liity siihen omaan intressiin. Ja samalla tavalla siellä Twitterissä vähän käy, että helposti lipee niiden omien mielenkiintoisten alueiden ulkopuolelle, ja eikä se et suinkaan ole vahingollista, mutta sitten jos siellä on joka päivä monta tuntia tappelemassa ja esiintyy joka päivä eri asioiden asiantuntijana jyrkällä mielipiteellä, niin en mä tiedä sitten, miten sellaisen, mikä on sellaisen ihmisen hyöty siitä, että aina joka asiaan pitää olla vahva mielipide. Joskus voisi kuunnella. Ja ehkä hän löydy lapsia kenenkin sapeilla, koska siis niin. Minun kiinti ainakin näistä riitelystä tulee ihan oman tyttäreni kanssa, koska hän on vähän peilikuvainen, niin hänen kanssa tinkaa päivät pitkät, niin hirveän vähän jää sellaista ylimääräistä tinkausintoa sitten niin kuin muuhun elämään. Joo. Kyllä siellä sitten on tosi paljon sellaisia arvokkaita, tai mulle on ainakin jäänyt sellaisia seurattavia, jotka on monista asioista eri mieltä mun kanssa, jotka ei sitten kuitenkaan pistä mua mutelle, että jos mä jotain kysyn, niin ne ei niin kuin heti oleta, että niiden pitää lähteä mun kanssa haastamaan riitaa, vaan ne sitten vastaa jollain tavalla rakentavasti niin, että kun tulee ikää enemmän, niin pystyy ehkä huomaamaan itsekin sitä, että mitä enemmän kyselee ja kuuntelee avoimin kormin, niin huomaa, että sitä vähemmän tietää, että joku toinen voi tietää joistain asioista ihan oikeasti satoja kertoja enemmän, niin kyllä semmoiselta sitten kannattaa kysyä, vaikka ei aina olisikaan heti samaa mieltä. Ja ylipäätänsä minä tykkään Twitterissä siitä, että sinä pääset juttelemaan ihmisten kanssa, joiden kanssa muuten ei olisi mitään mahdollisuuksia päästä keskustelemaan. Esimerkiksi vaikka puhuttiin tästä Timo Arosta, joka on ihmisten niin kuin tämmöisen muuttoliikkeiden ja väestörakenteen ja tällaisten asioiden erikoisasiantuntija, niin eihän minulla olisi mitään kanavaa päästä hänen kanssaan juttelemaan ilman Twitteriä. Joo. Tai esimerkiksi sinun kanssa. Minun mielestä meillä on niin kuin somen kautta ollut joku kontakti. En tiedä, olisiko meillä aavistustakaan toisten olemassa olosta, jos ei olisi internetin ihanaa maailmaa. Se on sitten tosiaan ihan hyvä pointti, että sulla on paljon sellaisia asioita, jotka ei kiinnosta mua yhtään, ja mulla on varmaan sellaisia asioita, jotka ei mene liian kauas sun intressipiiristä, mutta meitä kivasti yhdistää sitten se, että meitä molempia kiinnostaa asuntosijoittaminen, ja me ollaan molemmat vuokranantajia, ja me ollaan molemmat vuokranantajien jäseninä, ja sä oot aluepäällikkö, ja mä oon kiitollinen siitä, että näitä aluepäälliköitä on ympäri Suomea, ja mä saan niistä tasaisin väliöin hyviä podcast-vieraita, ja sitten mä oon kiitollinen, että siellä on niitä yhteiskunnallisista asioista aidosti kiinnostuneita, jotka on hyviä sen takia niissä erilaisissa loppaustehtävissään, joihin mulla taas ei sitten oma älyllinen lyhytpinnaisuus niin kuin ei kestä hetkeäkään. Että pikkuhiljaa on niin kuin löytänyt semmoisia, että kun löytää semmoisia ihmisiä, joilla on se leikkaava rajapinta, niin
kaikkia twiittejä ei tarvitse seurata ja niihin ei tarvitse kommentoida, mutta... Ja sitten osaa yhdyttää, että okei, tuo puhuu tämmöisiä. Niin. Että niin esimerkiksi just tämä, että ei tarvitse olla kaikki yhteistä, kun hän on... Niin kuin, mutta että esimerkiksi, että okei, nyt se puhuu jostain asunnoista, että katsotaan, mitä se sanoo. Ja sitten kun, aina kun me kommentoin jotakin asunnoista, niin siellä on niin kuin, siihen kerääntyy sitten juttelemaan ne ihmiset, jotka on kiinnostuneet niistä asunnoista. Sitten kun me puhun vaikka nykyisestä hurahtamisesta, niin juoksemiseen, niin siinä on kommentoimassa ja juttelemassa minun kanssa ne ihmiset, jotka on kiinnostuneet juoksemisesta. Se on nimenomaan, että siellä käsittämättömällä tavalla löytää ne ihmiset, jotka on samoja mielenkiinnon kohteita. Toki tietenkin, jos se riitelet siellä, niin se alkaa tarjoamaan sinulle sitten niitä, että mihin sinä aina reagoit ja mistä sinä kiivastut, niin niitä juttuja, niin se on aika raskasta, mutta että kun siitä pääsee yli, niin hyvin toimii. Joo, ja kun oppisi sen, että kun huomaa, että se menee tappelun puolelle, niin lähtisi niin kuin siitä pois, että jos henkilöt rupeaa tappelemaan tai jollain on sellainen asenne siellä, että hän ei ole kiinnostunutkaan huomioimaan sitä toisen mielipidettä siitä asiasta, niin joskus hän ajattelee, että jos mä tässä jatkan, niin mä voin tuon toisen mielipidettä vähän kääntää, jos se olisi pikkusen avoimempi. Mutta monta kertaa sitten huomaa, että lähti seuraamaan väärää polkua, että toi toinen on jo oman mielipiteensä lyönyt lukkoon aikoja sitten, ja nyt se vaan käy sitten löytämässä niitä, joiden kanssa pääsisi tappelemaan. Niin kyllä sitäkin pitäisi sitten opetella sitä käyttöä. Niitä, että suhtautua sen toisin, että ajattele sen sijaan, että sä koulutat häntä olemaan sinun kanssa samaa mieltä tai näkemään sinun näkökulman, niin mieti niin, että jos sä kirjoitat itse fiksusti ja kerrot sen oman näkökulmas fiksusti ja pysyt siinä niin semmoisessa rauhallisessa muodissa, niin sen aina lukee joku semmoinen, joka saattaa ajatella, että ahaa, okei. Eli välttämättä se ihminen, kenen kanssa olet siinä jutulla, ei välttämättä muuta mielipiteitänsä ikinä, mutta sillä saattaa joku yksittäinen ihminen lukea sen, joka ajattelee, että ahaa, okei, että näinhän ei olekaan huomannut ajatella. Kyllä, ihan totta. Olen huomannut kyllä monta kertaa noin tapahtuvan. Kiinnostaako sinua uudisasunnot Suomen kasvukeskuksissa? Peapin asunnot sijaitsevat hyvillä paikoilla ja ne suunnitellaan toimiviksi kestämään aikaa. Vakavaraiselta ja luotettavalta yhtiöltä hankittu uusi asunto on huoleton ja helposti vuokrattavissa. Saat tiedot uusista kohteista sähköpostiisi ennen julkista ennakkomarkkinointia liittymällä avainasiakkaaksi osoitteessa peapkoti.fi/avainasiakas. Sä rakastuit, oliko se sun syy muuttaa Turkuun vai olitko sä jo aloittanut Varsinais-Suomen aluepäällikkönä, olitko sä jo ostanut sijoitusasunnon Turusta vai missä järjestyksessä nämä asiat tapahtuivat? Ensin tuli mies, sitten tuli parin vuoden etäsuhde ja sitten mietittiin, että mitä tehdään ja sitten, että tämä olisi järkevä kuvio järjestää, koska tämmöiset uusia perhekuviot aina vaatii vähän semmoisia joustamisia puolia toisin. Sitten me päädyin muuttamaan Turkuun ja silloinkin muutettiin vuokralle, koska siis ensin piti vähän saada katsella, että kun aina puhutaan, että vuokranantajat on omistusasujia ja sitten he vuokraavat asuntoja, niin minä olen ollut monessa vaiheessa niin kuin itsekin vuokralaisena. Ja muutettiin Turkuun vuokralle, että katsotaan, että osataanko meidän suojaisena käydä yhdessä, plus että sitten, että onko Turku semmoinen paikka, missä minä opin asumaan. 2 vuotta asuttiin tuossa itäisessä keskustassa ja sitten päätettiin ostaa asuntoja. Asutaan nyt Karitalon puolikkaassa Kaarinassa. 6-7 kilometriä tähän Aurujoki rantaan, mutta että eri kaupunkia kuitenkin on tämä. Sitten jos mietitään sitä, että koska minä täältä ensimmäinen vuokra-asunto oli, niin kyllä minä sen silloin muuten ostin, kun minä muutin tänne, niin minä ostin sitä Kupittaa City Marketin vierasta asunnon, koska paikallistuntemus riitti siihen itäiseen keskustaan, se Kupittaa sen, ja sitten miettii, että no okei, että tämä minä viihdyin täällä, niin kai tässä joku muukin viihtyy. Ja Kupittaa City Market on niin semmoinen, ensinnäkin työllistää paljon, ja siellä käy paljon ihmisiä, ja siinä on monenlaista toimintaa lähettäville, että sitten minä ostin yksin jo sitten sitä sen lähettyviltä. 2019 kanssa olisi ollut sekin, suunnilleen. Koska susta tuli Varsinais-Suomen aluepäällikkö Suomen vuokranantaja? 2020. Minä muutin 2019 syksyllä ennen koronaa ja 2020 tammikuussa minulla oli semmoinen tutustuminen aluepäällikkö ja semmoinen perehdyttäminen. Mutta se alkuhan oli pikkusen hankala, kun tuli sitten tämä korona ja mitä tapahtumia ei saanut järjestää eikä ollut mitään, niin tyhjäkäynnillä meni melkein 1,5 vuotta, 2 vuotta ennen kuin sitten on varsinaisesti päässyt toimintaan mukaan. Kuinka aktiivinen porukka siellä tilaisuuksissa käy? Todella aktiivinen. Ja sitten täällä on monenlaista aktiivista toimintaa, että on erilaisia WhatsApp-ryhmiä, missä on kymmeniä
asuntosijoittajia, joilla on omiakin tapaamisia ja semmoisia vapaamuotoisempia verkostoitumisia. Ja parissa WhatsApp-ryhmässä olen itsekin mukana, ja sitten me järjestetään sellaisia ehkä vähän virallisemman muotoisia tapahtumia, että meillä on niin kuin aina joku puhuja, joka kertoo meille jostakin aiheesta, josta kaikilla olisi mahdollisuus oppia jotakin lisää. Että on tämmöisiä muiden järjestämiä vapaa-aloitusempia verkostoitumistapahtumia paljon, mutta sitten meillä on taas niin kuin noin kerran kuussa meillä on semmoinen vuokranantaja-ilta, jossa on aina joku jostain aiheesta tietävä puhuja. Nyt meillä oli huhtikuun vuokranantaja-illassa Tuomas Viljamaa, Kiinteistövälittäjien keskusliiton toimitusjohtaja, kertomassa alan kuulumiset, ja sitten oli tämä jo mainitsemme Timo Aro kertomassa, että mihin hän näkee, että tämä Varsinais-Suomen niin kuin vahvuudet ja miten täällä ollaan kehittymässä asumisen kannalta. Huomasin tuossa jossain kohtaan, että puhutaan ja toistetaan tätä kasvukolmion kärkikaupunkeja, ja sitten kun niitä asuntomarkkinoiden uutisia ja niistä puhuvia ihmisiä Twitterissä seuraa, niin mä sitten jossain kohtaa ajattelin, että onkohan tämä nyt mun tamperelaistaustasta johtuen, että mä oon vähän alitajuntaisesti tätä Turkua syrjinyt ja unohtanut vähän turkulaiset asuntosijoittajat ja vuokranantajat Ostan asuntoja -podcastin vierailijakutsulistoilta, että on vaan Tuomakset ollut, eli Mäkelä ja juuri sun mainitsema Tuomas. Ja sitten kun mä sitä pitemmän aikaa pohdiskelin ja mietin, niin kyllä mulle sieltä Twitteristäkin syntyi semmoinen mielikuva, että siinä niin kuin kolmion kärjistä niin se Turku ei loistanut, ei hyvässä eikä pahassa, että se oli vähän paljon enemmän sitä Helsinki-Tampere-uutisvirtaa, että Helsingissä on vähän kaikki negatiivista ja Tampereella on vähän kovempi meno, että pelataan jääkiekon MM-kisaa ja pelataan jääkiekon finaaleita ja helsinkiläiset loistaa poissaolollaan. Turku ei sitten oikein ole mukana, ei hyvässä eikä pahassa. Niin mikä sun oma näkemys tästä on, että sä oot Turussa ja sulla on kollegoita ja ystäviä ja oot aktiivinen siellä Twitterissä, niin onko sulla itsellä semmoinen mielikuva, että jollain tavalla tämä Turku näkyy vähemmän kuin Tampere ja Helsinki tämmöisessä asuntosijoittajien, vuokranantajien sosiaalisen median kommunikoinnissa? Joo, ja itse asiassa juurikin Tuomas Viljamaa sanoi sitä, että hauska, että puhuttiin, olikohan se, että markkinointipäivämäärästä, että Tampereella se oli 81 päivää oli keskimääräinen markkinointiaika tietynlaisen asunnon myymiseen, että Turussa se oli parempi, se oli 79 päivää, ja silti se saatiin uutisoitua sillä lailla, että se olisi Tampereen etu, tai Tampereella on hienosti ja mahtavasti, eli niin kuin uutisoinnissa ehdottomasti on nyt tällä objektiivinen näkemys varsinais-suomalaisena aluepäällikkönä, niin ehkä on jäänyt sellainen tapa kirjoittaa päälle ja on jäänyt niin kuin huomioimatta, että asiat muuttuu. Että Turussakin on paljon potentiaalista kasvua, rakennetaan paljon, tulee uusia asuinalueita, kehittyy, on siis käsittämättömän paljon. Mullehan on esimerkiksi vierestä tämmöinen, vaikka esimerkiksi telakat. Täällä on lääketeollisuutta. Kittiläläisenähän meillä on aina ajatellut, että tai siis nämä työpaikat, mitä täällä on, niin on aivan erilaisia kuin mitä meidän pienessä mielessäni koskaan osannut kuvitellakaan, että on olemassa. Niin kyllä Varsinais-Suomessa on nyt hyvää nostetta, plus että Raisiossa me oltiin kehitysjohtajan vieraisia tässä loppuvuodesta viimeksi, niin hänkin kertoi, että Raisio on poikkeuksellisen muuttovoittoinen, plus että se on saanut Helsingistä muuttovoittoa, mikä on poikkeavaa ollut, varsinkin Raisin tapaisille kaupungeille. Eli kyllä nostetta on. Me ollaan sitä Timo Aron kanssa satakuntalaisina aina silloin tällöin keskenämme twiittailtu, että tarttuisipa siitä Varsinais-Suomen hohtoa lopulta siihen meidän satakuntaan. Eikä sitä oikein vielä ole oikein näkyvästi tarttunut, että kyllä ne Timon kartat näyttää vähän punaisemmalta siellä satakunnan puolella ja Varsinais-Suomen puolella ne jo näyttää sitten sinisen väriltä, että en ole ihan selvittänyt, että mistä moinen ero johtuu ja mikä voisi sen kääntää sillä tavalla, että se naapuri satakuntakin alkaisi sinertämään. Yksi on ainakin, mitä mietin, mikä minun silmiin on hauskaa, niin tämä tapa puhua asioista. Mielin
täällä pohjolaisemmisessa koulutuksessa ja sitten me istutaan siinä varsinaissuomalaiset kollegat, me jaettiin sellaisen ryhmiin ja varsinaissuomalaiset kollegat ja minä. Ja sitten mä piti kertoa siellä, että mikä minussa itsessä on myyjänä niin kuin hyvää. Jästä sitä kiemurtelun määrää siinä pöydässä. Mikä? Että tapaa suhtautua näihin asioihin on niin erilainen, koska mulle tuli heti monta juttua miehen, että missä mä oon hyvä ja missä mä oon huono. Niin semmoinen itsensä kehuminen ja itsestä positiivisesti puhuminen saati näistä niin kuin turkulaisuudesta tai varsinaissuomalaisista. Ja se jatkuu tuonne Satakuntaan vielä minusta vähän jotenkin, se tapa puhua on vielä jotenkin semmoinen vaatimattomampi. Niin ehkä pitäisi vaan niin kuin uskaltaa rohkeasti sanoa, että hei, että meidän elämä on täällä kuule enemmänkin kuin ihan kivaa tai aivan ok. Kyllähän se Raumakin niin monta kertaa näkee Turusta kuvia siitä Aurajoen varrelta ja erilaisista laivoista ja hienoista paikoista, niin kyllä niistä Raumaltakin näkee tosi hienoja kuvia satamasta ja vanhasta kaupungista. Että kyllä se voi olla tällaista niin kuin vähän sitä oman kaupungin kehumista, mieluummin vähän liikaa kuin liian vähän. Aina kannattaa sanoa, että on niitä positiivisia puolia. Kyllä tamperelaisetkin varmaan silloin haukku sitä omaa kotikaupunkiaan, kun kaikki keskustan kadut oli auki ja liikenne niin kuin ajosuuntia muutettiin vuoden välein sillä tavalla, että paikallisetkaan ei pysynyt perillä, että mihin suuntaan sai ajaa ja mihin suuntaan ei. Mutta nyt sitten, kun aletaan olemaan siinä tilanteessa, että keskusta on myllerretty ja lyöty mukulakivet takaisin ja ratikat kulkee ja on areenat ja on stadionit ja on ostoskeskusta, että keskusta on niin kuin todella paljon muuttunut, niin ei ne tamperelaisetkaan ainakaan mun silmiin enää osu, että sillä tavalla valitetaan, kun silloin joskus 15 vuotta sitten valitettiin, kun kaikki oli vähän mullin mallin ja sekasin, niin ehkä se on sitten vähän semmoista ajankohtaankin liittyvää, että helsinkiläisillä on nyt sitten ollut huoli siitä omasta hiljaisesta keskustasta. Kyllä sekin varmaan sieltä henki herää. Että vähän tekopyhä tietenkin mulla alkaa tällä sanomankin, että pitäisi kehua sitä omaa asuinpaikkaansa enemmän, koska vaikka mie tiedän, että Kittilä on suosittu, ja nytkin sieltä oli otsikoita, jossa siellä on uusia uudiskohteita, miljoonakohteita myyty, ja ne on mennyt välittömästi kaikki miljoonakohteet, niin silti mulla on semmoinen omasta paikkakunnasta heti semmoinen, että no kantaakohan mikäthän tässä kannat, ja onkohan tuosta mitään hyötyä, ja saapa nähdä liioton hankoja. Tavallaan semmoinen ajatus, että kun mie muistan sen niin kauas taaksepäin sen ajan, kun ei ollut niin hienosti, ei ollut Kittilässä Euroopan suurinta kultakaivosta ja ei ollut matkailubisnes tällaista, kun se oli, niin semmoinen kyteen takaraivossa semmoinen, että no pysyyköhän tämä hyvä ja pysyyköhän tämmöinen onni. Mutta sitten jos menet jonnekin vierhalle paikkakunnalle, kun siihen tiiä sitä, että siellä on joskus ollut huonomminkin asia, niin sä oot, vau, täällä on aivan ihan. Se on niin kuin hauska ajatusmalli. Mä opin tamperelaisena aina sen, että vitsailtiin turkulaisista ja asiat oli Turussa aina huonommin. Kunnes sitten olin viimeisen opiskeluvuoden kesätöissä Turussa ja asuin Turun keskustassa ja huomasin, että olipas mun elämäni mukavimmat 3 kuukautta. Että oli tosi, tosi mukava kesä, että oli mukavia ihmisiä ja hyvä meininki ja aurinko paistoi ja töissäkin oli mukavaa, niin sitten viimeistään oppi sen, että eihän se nyt ollutkaan niin, että jos mua vähän naurattiin, että jonkun paikallinen murre kuulosti tosi hassulta, niin kyllä ne sitten kertoi mulle takaisinpäin, että sun puheet vasta hassulta kuulostaa. Niin ei se sen enempää vaatinut, että sen jälkeen mä oon osannut katsoa Turkuakin positiivisena. Mites nyt siellä te paikalliset turkulaiset vuokranantajat teidän kabineteissa ja tilaisuuksissa, niin miten te ajattelette sitä markkinatilannetta, miltä näyttää? Todella positiivisesti. Ja sitten nyt minä olen ajatunut sellaiseen piiriin ja keskusteluihin ihan mielenkiinnosta kauheasti, että puhutaan kalustettujen asuntojen vuokramarkkinasta ja sitten pohditaan sitä, että onko ylitarjontaa, alitarjontaa, minkä tyyppisiä kalustettuja asuntoja vuokrataan ja minkälaisille ihmisille. Ja tässäkin on tämmöinen ajatusharha, että minähän ajattelen, että hui, että ikinä uskaltaisi vuokrata kalustettua asuntoa. Täysin unohtaen sen, että mulla on siellä levillä se kalustettu asunto, tai minä vuokraan ihan tuosta noin. Mutta että minä ajattelin, että mulla ei ole kokemusta tältä alalta ollenkaan. Niin näitä keskusteluja minä olen seurannut mielenkiinnolla, ja yllättävän paljon on ollut niin kuin, siis positiivinen mielellä kalustettujen asuntojen suhteen, ja varsinkin siihen, että kalustetut asunnot olisi pitempiaikaisella vuokrauksella. Niin se on ollut mulle semmoinen
uusi juttu, mitä minusta on kiinnostavaa seurata sitä keskustelua ja sitä intoa ja sitä, että niille oikeasti on niille kiinni kysyntää. Joo, sama on tässä podcastien vieraiden kautta oppinut, että on paljon sellaisia vieraita, jotka ei tulekaan enää sellaisella perinteisellä, ehkä sellaisella perinteisellä asenteella, että mä nyt oon tässä palkkatyössä ja sitten mä omistan näitä passiivista tuloa tuottavia pitkäaikaisia tyhjänä vuokrattavia asuntoja, vaan että siellä on paljon sellaista niin kuin hustlaajaa, jotka on valmiita tekemään välillä vähän enemmän ja sitä kautta hankkimaan lisätuottoa sille omalle sijoitusasunnolle pistämällä sitä omaa työpanosta ja omaa vapaa-aikaansa siihen, että sitä asuntoa vuokraa kalustettuna ja hakee sitä lisätuottoa. Tuskin ajatellen sillä tavalla, että teen tätä loppuelämäni ajan, mutta jossain kohtaan ottaa kesäkaudesta lisätuotot ja sitten katsoo, että pistääkö kalustettuna opiskelukaudelle vuokralle vai pistääkö kalustamattomana. Ja sitten löytyy omasta verkostosta ihmisiä, jotka tulee auttamaan ja jostain löytyy paikka, mihin ne kalusteet saa varastoon, jos vuokraa tyhjänä. Ja tällaista yrittäjähenkistä tekemistä, ettei vaan haeta sellaista mahdollisimman passiivista pitkäaikaista vuokraustoimintaa, niin se on monella nuoremmalla varsinkin osoittautunut, oppinut itse, että tätä asiaa voi ajatella monella tavalla ja sitä yhtä sijoitusasuntoa voi pyörittää erilaisilla strategioilla samaa sijoitusasuntoa ja sitä säädellä sitten sitä omaa tuottoakin ja sitä kautta ja ajatella, että voi jotain tiukkaa markkinatilannetta, jossa korot nousee äkkiä ja hoitovastikkeet nousee äkkiä, niin kun sen pistää kalustettuna vuokralle ja näkee vähän vaivaa, niin ne tulee sitten kuitattua sitä kautta, että se katastrofi ei tulekaan vastaan, kun ei tee yhtään mitään ja odottaa vaan, että selviääkö tästä vai eikö, että koska EKP laskee korkoja, vaan ryhtyy itse toimeen eikä sen enempää siinä vatuloi ja pohdiskele ja mieti, vaan tietää, että nyt vähän otetaan lisää kassavirtaa, kun pistetään vähän enemmän työtä, laitetaan kalustettuna se vuokralle loma-ajaksi. Ja nähdäänkin se semmoisena yritystoimintana. Niin. Että nähdään se semmoisena yritystoimintana tai semmoisena, että minä olen aktiivinen toimija tässä, että en ole vain asunut omista. Ja sehän, miksi tämä minusta on niin mielenkiintoista, on taas sitten siihen niin kuin strategiaan liittyvän, mistä minä alusta sanoin, että minä olen valinnut sen uudiskohde sijoittamisen itselle sopii omien resurssien perusteella. Ja just semmoinen, niin kun se ajatus siitä, että minä en osaa remonttia, eikä minulla ole hirveästi intoa niitä edes opetella, niin vanhat kohteet ei ollut sitten semmoinen kiinnostava juttu. Tämmöisiä asioita, niin minusta on hirveän mielenkiintoista lukea ja jutella ihmisten kanssa, että ajatus on aivan toinen. Niiden omat resurssit on aivan toinen, niiden oma osaaminen on aivan toinen. Ja sitten kun myyntityö vie minulta aika paljon paukkuja, ja semmoista energiaa minun pitää siinä olla koko ajan aktiivinen ja innostuva, niin minä tykkään sitten siitä, että minun asuntojen kanssa minun ei tarvitse olla niin aktiivinen ja innostuva. Niin taas sitten on ihmisiä, joiden elämäntilanteet on aivan päälaillaan. Että niiden intoja, niin kuin semmoinen, ne käyttää ne palkkuunsa nimenomaan niihin asuntoihin ja niiden aktiivisen tuottoon. Niin ne on todella mielenkiintoisia juttuja seurata ja katsoa, koska ne on asioita, jotka ei mulla ole käynyt mielen vieressäkään. Ja sitten semmoisia, joita minä jotenkin automaattisesti jätän tämän hui osaisin, kunhan minä tuommoista. En tiedä. Hauska nähdä, mihin kaikkeen se taipuu. Kuka tahansa voi olla vuokranantaja. Kuka tahansa voi asua vuokralla. Asuntosijoittajan tai sellaiseksi aikovan mielessä liikkuu monia kysymyksiä. Miten tunnistaa hyvä sijoituskohde? Miten onnistua vuokralaisvalinnassa? Mitä vuokrasopimukseen tulee kirjata? Mistä apua ongelmatilanteisiin? Tietoa tarjoaa Suomen vuokranantajat. Hyvien vuokranantajien yhteisö, jonka jäsenenä vuokranantaminen on palkitsevampaa, turvallisempaa ja helpompaa. Liity joukkoon vuokranantajat.fi. Uudisasunto rakentaminen 2022 tutkimuksen mukaan Peabin asiakastyytyväisyys on alan korkein jo viidennen kerran. Peabkoti.fi. Me jo tuossa aloitettiin vähän sitä keskustelua. Nyt on vähän harmillinen tilanne, kun tämä nopea korkojen nousu sotkee sitä näkymää, että ei pystytä näkemään ihan konkreettisesti, että mikä johtuu mistäkin, mutta silloin kun näitä nyt heinäkuussa tulevia säädöksiä suunniteltiin ja
niitä esiteltiin, jotka sitten nyt käytännössä hyvin paljon toteutuu semmoisena, mitkä tuntui monen kannalta niin kuin ihan järkeviltä, että jos säännellä pitää, niin lopetetaan nämä pitkät lyhennysvapaat ja tiputetaan se taloyhtiölainojen velkavipu siihen 60%, niin ootko sä käynyt tällaista keskustelua ja onko sulle tullut vastaan siellä vuokranantajien verkostoissa ja tilaisuuksissa sellaisia asuntosijoittajia, jotka ei pelkästään näkisi tätä niin kuin negatiivisena asiana, vaan näkisi sen positiivisena, että siellä on pienemmät velkavivut itsellä, mutta niillä kaikilla muillakin osakkailla, että on vähän vähemmän huolta siitä, että miten ne pärjää, kun niiden on pakko 40% omarahoitusosuutta siihen kohteeseen jostain kaapia ja sitten se lyhennysvapaakin poistuu tai lyhenee sillä tavalla, että tietää, että vuoden päästä jo kaikki osakkaat alkaa lyhentämään omaa osuuttaan taloyhtiölainasta. Niin onko tällaisia pohdintoja sulle tullut vastaan? No se varmaan johtuu siitä, että minä itse ajattelen, että tämä on aivan loistava juttu, että se velkavipu on pienempi ja sitten, että muidenkin velkavipu on pienempi. Plus, että minä tykkään sitä, että ne lainat lyhenee, koska sitten taas se on 10 vuoden päästä tapahtuvat muutokset on pienempiä kuin velkaa vähemmän, niin koska minä itse ajattelen, että tämä on loistava juttu, niin minä varmaan kuuntelen herkemmällä korvalla niitä, jotka on minun kanssa samaa mieltä. Semmoinen positiivinen suhtautuminen asiaan on niin kuin valtavirtaa. Sitä en tiedä, onko tämä tilastollisesti kuinka pätevä arvio, mutta että kyllähän semmoinen riskinotto voi johtaa isoihin voittoihin, mutta se voi johtaa myöskin aikamoisiin ongelmiin. Niin sitten minun lähipiirin sijoittajat ajattelee, että riskien suitsiminen voi olla ihan hyvä juttu. Toki tietenkin sitten semmoinen, että sitä lyhennysvapaista nyt on keskusteltu sitä, että kun on nyt tämänhetkinen markkina, että ne asunnot ei välttämättä menekään heti kaupaksi, niin se on niille esimerkiksi rakennusliikkeelle ongelma, koska jos ei ne menekään kaupaksi, mutta vastikkeita tai lainoja on alettava lyhentämään heti, niin se voi olla heille haasteellista, että pitäisikö sittenkin olla jotakin joustovaraa näissä lyhennyksissä vai ei. Itse minä ajattelen, että taloyhtiön velan pieneneminen tasaisesti alusta asti on aika hieno asia. Mä en enää muista, että milloin, kuinka pitkä se lyhennysvapa aikoinaan oli, mutta sitä lyhennysvapaata on mun käsityksen mukaan nimenomaan otettu niihin uudiskohteihin sen takia, että nämä rakennusliikkeellä olisi valmistumisen jälkeen tietty aika myydä ne kohteet loppuun sillä tavalla, että rakennusliikkeet ei joudu itse maksamaan niitä rahoitusvastikkeita myymättömien asuntojen osalta. Enkä nyt muista, että oliko se silloin joskus aikoinaan hyvin pitkän aikaa juuri tämä nyt säädetty 1 vuosi. Että ajateltiin, että jos kohteen käynnistää, niin sen verran pitäisi olla varmalla pohjalla. Toki tässä aika pitkä aika kuluu siitä, että se käynnistyspäätös tehdään ja siitä, että se kohde valmistuu. Mutta kuitenkin pääsääntöisesti on varmaan ajateltu, että kyllä se vuosi riittää siihen, että se valmis kohde saadaan myytyä sen vuoden aikana loppuun ja sitten ne lyhennykset alkaa. Ei semmoinen ajatus, että tarjotaan 3-4 vuotta lyhennysvapaata, jotta omistusasujilla löytyy sitten rahaa ostaa sohvat ja telkkarit ja kaikki muut kalusteet sen lyhennysvapaan ansiosta, niin ei ole sellaista ollut joskus aikoinaan mun muistaakseni, eikä sitten myöskään sellaista, että pitää näitä verosuunnitteluhyötyjään maksimoimia sijoittajille tarjota ensin se 4 vuoden pakollinen verojen maksimointiaika siihen alkuun, että pidetään riskit, velkavipuriskit maksimissa ja maksetaan maksimiverot ja sitten vasta otetaan se verosuunnitteluhyötty käyttöön, niin ei sellaistakaan ole niin kuin aikaisemmin ollut. Että. No kun sitä minä mietin, että kun minä en tiedä sitä, tietenkään, että miten se ennen sitä 2013 juttua on, tai vuotta ollut, kun minä olen ostanut oman asunnon, tai sen ensimmäisen asunnon, mutta kun siinäkin on ollut sillä tavalla, että kun se on valmistunut, niin siinä on lähtenyt lainanlyhennykset pyörimään saman tien. Niin on niin kuin näissä kaikissa muissakin, kunnes sitten siellä Tampereen asunnossa 2017-2018, no kuitenkin isä, niin siinä on sitten ollut ensimmäinen semmoinen, että sen lyhennykset alkoi juoksahan vasta nyt viime syksynä. Niin sen täytynyt valmistua sitten kyllä 2000. No tämä aikajana on mulla vähän aina heittää vuosia sille tai tänne, mutta että se on niin kuin ensimmäinen semmoinen, missä on ollut lyhennysvapaita mulla heti siihen alkuun. Ja sitten näissä minun molemmissa Turun kohteissa, mitkä mä olen ostanut, on ollut lyhennysvapaita heti alkuun. Mutta ei mulla muissa ole ollut. Että onko tämä
pitemmät lyhennysvapaat, nämä 3 tai 5 vuotta, niin on ollut niin kuin tuota, näiden ihan viime vuosien uudiskohteita juttu sitten enemmänkin. Mun käsitys on, että näin on. Joo. Et mä oon yrittänyt koko aika löytää mun sijainneelta sellaisia uudiskohteita, joissa olisi maksimissaan se vuoden mittainen lyhennysvapaa pakko. Ja oon katsellut paljon kohteita ja hyvin vähän on osunut sellaisia kohdalle, että tällaisia olisi. Ja vielä vähemmän on sellaisia, jossa lyhennykset alkaisi heti, mutta sellaisenkin joskus löysin ja siihen tarttuin, että nimenomaan sen takia, että heti lähtee lyhenemään. Tulee heti verosuunnittelu hyötykäyttöön. Joo, ja sitten kun minun tapaista sijoittajaa se ei palvele se lyhennysvapaa oikeastaan niin millään lailla. Tietenkään se olisi hauska sitten sillä, että voisi, niin jos itsellä on heikompi hetki, niin voisi sanoa, että hei, että minun taloyhtiö lainaa lyhennä vuoteen, että ok. Mutta että eihän semmoista tietenkään käytännössä varmaan voi mitenkään järkkäillä. Mutta sitten 5 vuotta heti alkuun on, ja nyt varsinkin korot nousi, niin kyllä sitä, niin minun varovaisuuteen sopii se, että lainat otetaan maksimissaan se 50-60%, ja sitten sä olethan heti lyhenemään, niin se on ihan kiva. Ja sitten se, että se levinasunto mulla on 3, ja siihenhän ei mulla tietenkään sitten riittänyt, ei se joustoluotto, tai siis se joustoluotto, kun siis tarkoitan tuo tililimitti, ei riittänyt siihen, ja siihen joudun hakemaan lainaakin sitten. Niin missään muussa mulla näissä ei ole ollut lainaa, mutta siihen minä hain silloin lainaa, ja kun siinähän on, kun yrityspuolellahan se lainansaanti on semmoinen, että miehän maksimilainan aika on 7 vuotta, mutta mulla on 15 vuoden maksusuunnitelma. Eli käytännössä niin kuin autorahoituksessa, että mulla on se viimeinen erä melkoinen. Niin siinäkin tavallaan me lyhennään niin kuin 2 lainaa. Meillä on se taloyhtiölainan osuutta plus, että sitten mulla on sitä yrityslainaa siihen pikkusen päälle. Niin jos näitä korkoaikana miettisi, että mä olisin sitä lykännyt sitä lainan lyhentämisen alkua, niin sanothanko näin, että levin viikkohinnat nousahtaisiin 2-kertaisiksi hyvin äkkiä. Ja täytyisi saada, yrittää väkisin saada sille tasolle. Tämä ylipäätänsä tämä markkinatilanne ja sitten tämä uudiskohteiden lakimuutos, niin yhdistettynä siihen, että vähän ammattimaisuutta tavoittelevat ajattelee sitä asuntosijoittamista osakeyhtiön kautta, niin sieltä aika helposti päätyy tälle polulle, että se osakeyhtiölle otettu laina, kun siinä on lyhyemmät laina-ajat, lyhyemmät maksuaikataulut, niin sitä yhtälöä ei saa kovinkaan helposti, että pitää löytää joku tosi hyvä diili, että sen saisi sillä 70% vivulla sen kassavirtapositiivisuuden toimimaan. Että sieltä tullaan vähän niin kuin automaattisesti sitä kohti, että joutuu myöntämään, että se vieraan pääoman käyttöosuus liikkuukin siellä vähän markkinatilanteesta ja oman yrityksen kassatilanteesta ja muun liiketoiminnan kannattavuudesta riippuen, niin jossain siellä 40 ja sen 60% haarukassa. Se on niin se, mitä minä sijoituskohteelta haen. Että joutuu katsomaan vähän sitä kokonaisuutta sillä tavalla, että se pelkkä mittari ei ole se oman sijoitetun pääoman, oman käteissijoitetun pääoman tuotto, vaan että pitää olla niitä muitakin mittareita ja pitää hyväksyä sen, että jollain tuloilla, jollain kassavirroilla ne lainat maksetaan pois. Ja vielä ei olla koettu Suomessa miesmuistiin sellaista tai naismuistiin tai henkilömuistiin sellaista tilannetta, jossa olisi ollut 7 vuoden laina-aika ja 15 vuoden maksuaikataulu. Ja siinä 6,5 vuoden kohdalla, kun menee pankin kanssa neuvottelemaan jälleenrahoituksesta, niin pankki sanoo, että varaudu maksamaan laina pois. Varaudu maksamaan puolen vuoden päästä se lainapääoma pois. Niin sellaista ei olla hetkeen niin kuin Suomessa koettu, että se jälleenrahoitus ei onnistuiskaan siinä kohtaan uudestaan taas vaikkapa 7 vuoden laina-ajalle ja 14 vuoden maksuaikataululle. En tiedä, eletäänkö jotain sellaista murrospistettä, että tulee tällaisiin asuntosijoittajan arkitaitoihin uusia lainalaisuuksia vähän pidemmäksi aikaa, että ei palata eikä jatketa sillä mallilla, mihin viimeisen 10 vuoden aikana nollakorkojen aikana totuttiin. Ei varmasti palatakaan. Niin kuin minun ajatus vähän pomppii aina näissä, niin mietin, että miten minä tähän aiheeseen päädyin, niin se minun alkuperäinen ajatus, mikä tässä nyt jäi sitten sanomatta, niin oli se, että
sitä levinnyt asuntoa varten, kun minä sain lainaa, niin minä olen käyttänyt niitä aiempia asuntoja vakuuksina. Ja eihän niistä olisi ollut mitään vakuuksia olemassa, jos niissä olisi ollut 70% laina heti lähtökohtaisesti. Mutta kun niissä on ollut 50%, niin niissä on jokaisessa ollut jonkun verran sitten vakuuksia, jolla minä sitä levinasuntoa paikannut. Ja ehkä se selittää tätä minun ajatusharhaakin se, että se levinasuntohan on hankittu sillä lailla, että se on hankittu mulle asumiseen. Niin sijoitusvinkkelistä Excelin kautta katsottuna näillä nykyisillä rahoitusjärjestelmillä, niin se ei välttämättä ole se fiksuin veto, vaikka sieltä tuottoa tuleekin. Ja arvonnousu on siis käsittämätöntä kyllä, että vaikka asuntoja on Turussa, Tampereella ja muualla tai Suomessa, niin tuo levinasunto on se, jonka arvo on noussut hurjasti. Mutta että ilman sitä, että olisin aikaisemmin ollut niin varovainen, niin minä en olisi saanut sitä omaa kotia, joka nyt päätyi siis sijoitusasunnoksi, mutta joka olisi pitänyt, joka on henkisesti minun levin kotiini kuitenkin olemassa. Kun on matalemmat velkakuviot alun perin, niin se mahdollistaa myöskin sitä uudelleenrahoituskuvioa sitten jonkin verran, eikä tarvitse mennä aina 100% vipuihin sitten kuitenkaan siltikään. Kun sä käyt levillä laskettelemassa, niin käytätkö sä tätä sun omaa asuntoa silloin? Välillä joo. Se riippuu vähän, että millaisella kokoonpanolla olen siellä. Sitten jos minä olen niin kuin itse tai minä tyttäreni ja näin, niin minä olen yleensä äitini tykönä lapsuuden kodissa. Niin sitten, mutta jos minulla on koko ajan tämä uusi perheporukalla, niin sitten me olemme siellä minun asunnolla sitten viikon tai minkä verran ollaankaan lomalla. Mikäli sitten ole sattunut sitä myymään sitten sillä ajalla. Eli siellä on yhtenä tuoton elementtinä myöskin se, että sieltä tulee lisäarvoa oman uusioperheen käytön kautta. Joo, siksi just, että se ei ole semmoinen niin kuin Excelillä sillä ilmeisimmällä tavalla tuottosin kohde, mitä on, vaan siis siinä on, se on tätä kotiseuturakkauden osa kulmakiviä tämä, että mulla on asunto siellä. Joo, ja sitten jos olisi jollain tavalla vakaa näkemys siitä, että sen perheen kanssa Lapissa käytäisiin laskettelemassa, niin opin itse juuri sen ajattelumallin, että sekään ei ole ilmainen reissu, että jos sen mökin tai loma-asunnon tai asunnon sieltä joltain toiselta vuokraa, niin se on sitten kustannus. Jos käyttää sitä omaansa, niin voi ainakin ajatella, että sen verran siinä säästää. Ja sitä omaa loman kohtaa tulee ajateltua sillä, että ei siihen ihan kiivaammalla sesonkiviikolla mene, kun sitä on joku muu valmis maksaa enemmän kuin minkä me ollaan valmis laskea sille viikolle hinnaksi. Mutta tavallaan me tykkään, että kun se on, jos tämmöisenkin porukalla, kun meilläkin on, lähtee 5 henkeä sinne ja sitten meillä on laskettelun välineitä ja muuta ja sitten jos mökit ja kaikki, niin kyllähän se tietenkin, se on jo se, että se, vaikka se asuminen tavallaan on ilmasta, niin se on silti yli tonnin reissu aina. Niin sitten jos ei vielä mökin vuokraisi päälle, niin se ainakin se toinen tonni siihen päälle sitten lisää. Että kyllähän se niin kuin kotona käymiseksi on aika hintava homma. No sulla on nyt 8 sijoitusasuntoa salkussa. 8,5. Mulla on yksi puolison kanssa yhteinen eri yhtiöllä. 8,5. Melkein pyöristyy 9. Onko sulla nyt jonkinlaista puoli pitkäjänteistä suunnitelmaa, ajatusta, visiota siitä, että mitä sä oot asuntosijoittajana, vuokranantajana 10 vuoden sisällä? Tämä onkin minun kipupiste, tämä, että mitä minä haluan. Minä siis tässä jo ehkä useamman vuoden pohtinut sitä, että kun minä en halua 10 asuntoja ja minä en halua kasvaa mahdottomasti, vaan minun tavoite on ollut se, että minun arki helpottuu, mulla on suunnitelma B, ja sitten ei minun tarvitse olla monimiljonääri. Minulle riittää se, että on joku semmoinen turvaverkko olemassa yrittäjänäkin. Sitten minä olen kipuillut sitä, että pitäisikö minun haluta kasvaa asunto per vuosi tai 2 asuntoa per vuosi, ja pitäisikö minun haluta 100 asuntoa, tai pitäisikö minun haluta 1000 asuntoa, tai mitä minun pitäisi haluta. Nyt vasta ihan viime kuukausina minä olen alkanut hyväksymään sen, että riittävä voi olla ihan riittävästi. Että semmoinen 10 asuntoa takaa mulle sen, että vaikka mulla lopahtaisi nämä vakuutusmyyntityöt, niin mie en tipahda tyhjän päälle sitten kuitenkaan. Ja sitten taas, että lapsikin alkaa olla jo sen verran iso, että hänenkin tulevaisuus on turvattu, vaikka niitä asuntoja ei ole 100. Ja tämmöistä, että niin kuin, en osaa sulle vastata, että mitä mie olen 10 vuoden päästä. Mie luulen, että mie olen tämmöinen maltillinen 10 asunnon sijoittaja silloin edelleen. Kysytään toistepäin.
Oletko tehnyt yhtään sellaisia laskelmia, että miltä sun kassavirrat näyttäisi, jos velkavipu olisikin 10% tai 50% nykyistä pienempi tai ne kaikki asunnot olisikin velattomia? Olen tietenkin. Suunnitteletko tai visiotko sellaista? Visioin. Ja sitten semmoista just, että tavallaan kun tämä minun varsinainen työ vaatii paukkuja ja aikaa, niin minä mietin sitten, että okei, että sitten kun velkavipu on pienempi, niin sitten mulla on sieltä tuloja, jolloin minun vapaa-aikaa on enemmän. Sitten se luo sellaista vapautta. Kun minun päässä taas sitten se, että ne asuntojen määrä kasvaa, niin sitten ne alkaa vaatimaan taas sitten multa enemmän. Ja en halua, että joku vaatii multa, vaan minä haluan nimenomaan sellaista mukavaa tulevaisuutta itselleni. Mä en ole Veena vielä koskaan tehnyt yhtään kertaa sitä laskelmaa. Etkö? Mulla ei ole aavistustakaan. Että jos mä tästä joutuisin vastaamaan siihen kysymykseen, niin mä ihan lonkalta vetäisin, että paljonko tulisi kuukaudessa verojen jälkeistä kassavirtaa, jos velkavipu olisi nolla. Mulla on Excelissä kaikki, ja mä näen sen siis niin kuin yhdellä silmäyksellä, että mitä tapahtuu milläkin velkavivulla, ja sitten että jos jälleen rahoitan tai miten menee. Mulla ei ole sellaista kaavaa siellä, sellaista sarketta, jossa mä pääsisin näkemään koko salkun velattomien asuntojen kassavirrat. Ai, siis ehkä me sittenkin haaveilen jonkunlaisesta, kun minä just sanoin, että minä en haaveile enkä tiedä, niin ehkä me sittenkin tiedän, että minä haluan olla semmoinen mukavuuden halunen eläkeläinen nitsassa jonkun kivan koktailin kanssa, ilman että minun täytyy joulupyhinä myydä autovakuutuksia, koska minä olen jäljessä myyntitavoitteista. Joo, ehkä se on minun tavoite, että minä haluan olla semmoinen tohvelit jalassa neiti marttelemaisesti maailmaa ympäri reissaava semmoinen eläkeläinen. Tämä on ihan hyvä pohdinta. Ihan hyvä, että tuli esille. Mä en ole itse osannut tätä oikein koskaan ajatella. Ja, et mä en ole sellaistakaan ajatusta. Tuli näistä niin kuin talvikengistä ja maalarinverkkareista mieleen se, että mä en ole sellaistakaan ajatusta tehnyt, että jos nyt olisi vaikka sen oman salkun velkavipu 50%, niin sieltä voisi ihan hyvin myydä 100 tai 200 tonnin edestä asuntoja ilman, että velkavipu nousisi läheskään sitä 70 ja yhtäkkiä kolahtaisi se koko summa pankkitilille. Ja sillähän voisi tehdä yhtäkkiä tosi paljon kivaa, jos se kiva riittyisi jollain tavalla siihen, että ostaisi 3 uudet talvikengät ja hienot 5 merkkiverkkarit. Mä oon jotenkin aina ajatellut sillä tavalla, että pitää ikään kuin pystyä elämään ja sopeuttamaan se elämä ja hakee ne ilot ja nautinnot niistä kohteista, joita se varallisuuden tuottama kassavirta mahdollistaa, eikä lähteä myymään sitä pääomaa sieltä pois saadakseen jotain selkeästi hienompaa kerralla. Mielentyöstä nyt tätä ajatusta nimenomaan 2 vuotta, ja kun minä nyt viimein sain aikaiseksi, että minä pistin sitten yhden asunnon myyntiin, niin sitten tietenkin nämä korot nousi ja se pompsahti kassavirta negatiiviseksi, ja ajatus oli aivan täysin onneton. Minulla nimenomaan oli sellainen ajatus, että minä myyn sen pois, ja sitten me tehdään perheen kanssa sellainen loma, missä niin kuin 10 000 vähintään menee siihen lomaan ja siihen reissuun, ja me mennään ihan sinne, minne lapset haluaa, ja näin. Ja sitten oli 2 vuotta työstänyt ajatusta, että näin me tehdään, ennen kuin me sitten sain aikaiseksi, että me sanoin, että hei, nyt tämä myydään, että just tätä, että minun pääoma tai minun tase pienennisikin, ja voi, ja puitteista tulee verojakin maksuja ja kaikkea. Ja se oli, siinä on monta kynnystä, mutta minä olin jo aivan valmis siihen, että nyt minä pystyn elämän risaseksi, kunnes sitten tämä markkinatilanne nyt pakotti minut sitten taas näihin viemään talvikenkiä suutarilla ja tähän näin, mutta että kun pikkusen tästä valo kirkastuu, niin minä myyn yhden asunnon nyt ja sitten käytän sitä rahaa. Se on minun haave. Ihan hyvä vastaus. Toivottavasti kukaan ei näitä mun tulkintoja pohtinut sillä tavalla, että tuossa oli nyt se ainoa oikea ajattelumalli ja tapa esitettynä, vaan että oli oikeastaan virkistävää, että tuli mieleen tällaiset kysymykset. Että joo. Mutta kun nämähän on semmoisia, mitä ei tule pohdittua. Niin, ja jos on pohtinut sitä, että on laskee, että miltä se oma asuntosijoitussalkku näyttäisi, kun ne on velattomia ne sijoitusasunnot, niin jos se sopii siihen omaan ajattelumalliin, niin, ja sieltä tulisi jotain sellaista innostavaa, niin sehän kuulostaa ihan fiksulta tavalta lähestyä sitä asiaa omana visiona,
vaikka sitten joku toinen laskisikin, väittäisikin laskemalla vastaan, että hei, siinähän nyt sitten oman pääoman tuotot laskee, kun maksat kaikki velat pois. Ei se oman pääoman tuotto ole se elämän ytimessä oleva onnellisuuden päämäärä. Eikä se ole siellä Excelissä. Niin kuin se minun ukki sanoi, että nyt olisi rahaa, mutta hän ei osaa enää käyttää sitä. Niin se on jäänyt minulle niin miehen, että mitä järkeä siinä on, että minä hommaan miljoonan, jonka mietän lapselleni perinnöksi. Mitä iloa siitä on? Koska siis, niin kuin, okei, onhan tämä matka sitä kohti niin hauska, ja sitten niin kuin, jollekin sairaalalla tavalla minua itseäni palkitseva asia, mutta että, eihän rahalla ole, niin kuin, eihän se, että se on, niin ole se juttu, vaan se, että jos on rahaa, niin sitä täytyy siis, minä haluaisin nyt käyttää. Ja minä haluaisin, että kun tästä markkina nyt kirkastuu, niin minä myyn ainakin yhden kämpän, ja sitten minä laittelen Instagramin kuvia, kun minä elän viikon luksuselämän jossain, jossa ei ole rikkinäisiä talvikenkiä ja jossa minulla on uusi uikkari päällä. Ihan hyvä visio sekin. Asuin tuossa sitä varten, että minä voin hengittää paremmin epävarmassa työsuhteessa tai työmaailmassa ja tämmöisessä, mutta myöskin sitä varten, että minä haluan siitä niin kuin jotain. Vielä en tiedä, että miten se tarkalleen tulee tapahtumaan, mutta jollakin aikajänteellä tässä lähivuosina se tulee tapahtumaan. Sä oot hyvin tämmönen jalat maassa vaatimaton, hauska, Katja. Sulla on kuitenkin 8,5 sijoitusasuntoa ja tässä on keskustelun aikana tullut montaa kautta esille, että oot sä kuitenkin aika paljon pohtinut asioita ja Excelitkin tehnyt ja sulla on ollut kollegoita, kokeneempia kollegoita tai kollega, jonka pään sä oot onnistunut uudisasuntojen osalta kääntämään, niin jos sä nyt mietit tätä sun matkaa, kun sä oot alkanut blogeja lukemaan ennen kuin mä oon ensimmäisen kerran enteriä painanut, niin miten sä itse analyysoit sitä, mikä on ollut sellainen kaikista tärkein yksittäinen asuntosijoittamiseen, vuokraustoimintaan liittyvä tietolähde, joka on sun lampun sytyttänyt tai joka sulle ensimmäisenä tulee mieleen? Verkosto, ihmiset, puhuminen. Se on ollut siis, koska kun mä luen jotakin, niin minä luen sen ihmisen, tai minä jotenkin ajattelen, että ihmiset aina kun ne puhuu näistä asioista, niin kuin minäkin tällä hetkellä, niin minähän kerron vain sen, miltä minä haluan sen näyttävän sen asian. Mutta kun sinä puhut ihmisten kanssa, niin sinä voit kysyä niiltä, että hei, että, no, että miten sinä tähän päädyit, tai mikä tämä juttu oli, tai mikä tuo on, tai onko tullut mokia tai tämmöisiä, niin sitten jutellassa pääsee ihan eri tasoille. Ja sitten blogiteksteiltä tai näitä videoita, niin sinä voi kysyä. Mutta keskustelussa sinä voit aina kysyä, että hei, anteeksi, minä olen vähän niin tyhmä, että minä nyt ymmärrän, että miten tähän päästään, tai että mistä tämmöinen ajatus juurtaa juurensa, niin verkostot ja puhuminen on se minun juttu. Sieltä minä opin ja muistan asioita. Tuossa onnistuminen, tuosta hyödyn saaminen, niin edellyttää kyllä sitä, että pystyy myös kuulemaan, mitä se toinen sanoo. Ja kertohan itse, koska eihän kukaan puhu semmoiselle ihmiselle, joka on itse mykkä. Että jos me niin kuin keskustellaan asunnoista, niin jos et siihen suostu kertohan mulle, että montako asuntoa sulle on, tai että tarkoitan, että missä ne sijaitsee, niin kyllähän semmoisen ihmisen sanan on hirveän paljon vaikeampi suhtautua. Mutta jos sulla on semmoinen keskusteluyhteys, missä te puhutte niin kuin oikeasti asioista, ja sinä uskallat itsekin kertoa asioita, niin se toinenkin uskaltaa kertoa sulle, niin kuin, koska se tietää sinusta jo jotakin, niin se uskaltaa vastata sulle paljon paremmin. Niin ei keskustelut ole, ne on luentoja, ne on koulutuksia semmoiset, missä puhutaan yhteen suuntaan, mutta keskustelut on aina niin kuin kahteen suuntaan, ja jos sinä haluat niistä jotakin saada, niin sinun täytyy myös itse jotakin antaa sinne. Onko tällä hetkellä jotain sellaisia osa-alueita asuntosijoittamisessa, vuokraustoiminnassa, jossa sä koet, että sä haluat kehittää ja kehität itseäsi? Mietitkö sä esimerkiksi paikkakuntia nyt, että mistä seuraava sijoitusasunto, jos semmoisen vielä hankit? No, tätä Turkua minä olen seurannut nyt aika tarkoin ja kyllä minä seuraavat ostan täältä. Mulla meni vähän pupupöksyyn. Me puolison kanssa ostettiin uudiskohde Kirstinpuistosta, semmoinen 35 neliön kaksio. Ja pohdittiin sitä pitkään, että me kalustetaan se ja hoidetaan siihen niin kuin pitkäaikaiset vuokraukset. Siis en ymmärrä, mikä siinä on, miksi minua se niin jännittää ja pelottaa. Vaikka siis miettiin itsekin, että minä olen vielä tehnyt sitä jo pitempään. Mulla on siellä niin kuin kalustettu asunto, sen vuokraaminen on ihan ok, että miksi se minun päässä on niin erilaista Turussa. Mutta en uskaltanut lähteä siihen. Ja niitä keskusteluja, missä muut ihmiset on tehnyt niitä, miten ne on hommannut sille kalustata, miten ne sisustaa ne, miten ne markkinoi niitä, niin se on tällä hetkellä se minua kiehtova aihepiiri.
Me puhuttiin tässä jo hyvin paljon vaatekaapista ja oltiin vähän samanlaisia, että merkkivaatteet ei kummallakaan tullut esille, mutta sä oot kuitenkin uusinut sun vaatevaraston viimeisen vuoden tai kahden vuoden aikana sen takia, että sä oot puolikas Katja siitä, mitä sä olit välissä. Joo, mä olen 20 kiloa pienentynyt, mutta häpeäksi joudun sanomaan, että enhän mie tietenkään kaikkea uusinut, kun mie olen siis säästänyt niitä vaatteita silloin ennen lihoamistani ajalta, kun mä ajattelin, että ne vielä joskus mahtuu, niin no, nyt ne mahtuu. Mutta mä olen myöskin niin hullu, että sitten mä ajattelin, että enhän mie tätäkään raski heittää pois, että tämä on niin ihan käyttämätön, että kyllä se vyön kaus vielä välttää. Mutta että olen joutunut ostamaan oikeankokoisia housuja ja oikeankokoisia paitoja ja kaikki on 20 kiloa. Elämäntapa vähän reipastu. Miten sä oot sellaisen muutoksen tehnyt? Onko sulla jotain top 3 ohjetta? Mitä se edellytti? Se ei tapahdu jääkaapilla ja kuntosalilla, vaan se tapahtuu pään sisällä. Ja mulla siis yhtenä päivänä tuli sellainen ajatus, että mä oltiin laskettelemassa. Ja olin siis 100-kiloinen, enkä minä yltänyt laittaa minun monoja kiinni itseltä. Ja minä tuli hiki siinä, niin kun minä rutin saamaan monot jalkaan. Minä mietin, että tämmöinen alle 40 ihminen ja minä otan monot jalkaan, niin minulla on hiki tässä. Että kylläpä näyttää hyvältä tulevaisuus. Ja se paheni se päivä, minä oltiin laskettelemassa, niin minulla on poksanut toppahoususta nappia. Minkähän kelhän sanoo, että ne minun XXL-kokoiset toppahousut ei pysy kiinni. Ja sitten on nappirikki. Ja sitten me laskettelin ne housut sillä veemallisesti auki, ja sitten me mennään rinnanravintolaan, ja me kehtaa ottaa takkia pois päältä, kun mulla ne housut auki tietenkin. Kyllähän ne henksädellä pysyy ylhäällä, mutta eihän, oi voi, sitäkin hetkeä. Ja me mietin siellä, tilasin vielä jonkun tietenkin hampurilaisen ja jonkun siihen sitten juoman ja kaikkea, ja mietin sitten siinä sitä hampurilasta syödessä, että tämä polku taitaa olla nyt nähty. Että jos me jatkan tätä reittiä, niin minä päädyin semmoisen pisteeseen, missä minä en todellakaan halua olla. Että nyt ei ole enää vaihtoehto, että minä pikkusen täältä vähän lakasen kiviä eestä, että se ei niin riitä, että nyt on vaihdettava koko reitti. Ja jälleen Twitter auttoi. Minä löysin Twitteristä semmoisen Niinan, joka on siis, hän on kyllä siis fitnessvalmentaja, mutta että hän on intohimoinen kuntosaliharrastaja ja hänellä on historiaa Rovaniemeltä ja näin meillä on yhteisiä kavereitakin olemassa, mikä on siis selvinnyt vasta jälkikäteen. Mutta hän sanoi, että no jos sinä haluat, niin hän voi auttaa sinua, että hän antaa sinulle ruokavalion, noudatat sitä, piste. Ei tarvitse liikkua, ei mitään, ei niin kuin mitään. Sitten, no en minä halua millekään pussikeitoille ja millehän semmoisille. Sanoi, että ei, tässä on ihan tavallista kotiruokaa, ihan tavalliset jutut. Ja sitten meillä noudattaa tähän sitä. Syön 5 kertaa päivässä suurin piirtein lautasmallin mukaisesti ihan oikea kotiruokaa. Ja sitten mä alkoin paino tippumaan. Ja kun oli 10 kiloa tippunut, niin mulla olisi tätä energiaa nyt sen verran, että mä halusin mennä sinne kuntosalille. Niin Niina teki mulle semmoisen saliohjelman, että 2 kertaa viikossa käyt salilla, että se riittää. Että 2 kertaa, että no riittääkö se mihinkään. Ja sitten mä tulin kerrankin niin uskon ihmisiä, että no, että mä aloitan tällä lailla, että aloitan pikkusasta. Että kokeillaan yksi askel taas kerrallaan se, että eikä sillä lailla niin normaalisti minä olen yrittänyt aina tätä tietenkin monta kertaa. Että minä olen aloittanut sellaisesta urheilulajista, mikä on niin huippu-urheilujen ja treenejä suurin piirtein. Ja jännä kyllä, sohvaperunasta ei tule huippu-urheilijaa sillä lailla, että se urheilee kuten huippu-urheilijat, vaan siis se on kuulemma tehtävä sillä, että askel kerrallaan, mikä minun luonteiselle ihmiselle on vähän hankalaa. Ja minä olen tehdä se 2 kertaa viikossa siellä salilla ja kävelylenkeillä. Ja no yhtäkkiä minä siellä kävelylenkeilläkin huomasin, että no, vähän on kivaa puhua, että jos mä vähän juoksen. Ja sitten mulla oli urheilukello ja niin sieltä kellosta lataisin semmoisen juoksuohjelman ja sekin oli aivan käsittämätöntä, että ensimmäinen lenkki oli 9 minuuttia. Sitten oli 12 minuutin lenkkejä ja koko kesän juoksissa, että minun pisin lenkki oli 20 minuuttia. Nyt mä olen hurahtanut aivan juoksemissa, mikä on salilla 3-4 kertaa viikossa. Aivan uusi elämä, aivan uusi energia, aivan uusi ajattelutapa. Ja kaikki lähti sitä pienestä, kun mä tajusin, että väärä polku. Tämä ei ole mun juttu. Oli mukava kuunnella. Että jos puhutaan top 3, niin ei se kaikki muu on yhdentekevää. Se on se pääsisäinen juttu. Että jos et, niin kuin, sä voit sanoa, että sä haluat jonkun asian oikeasti, ja sä voit esittää muille, että tämä on se, mitä sä haluat olla, ja yrittää olla se ihanne minä, mutta kun se oikeasti täytyy, siis se täytyy napsahtaa ennen kuin se toimii. Ja minä olen yrittänyt niin monta kertaa, ja laihtunutkin niin monta kertaa, ja lihonnut niin monta kertaa, että nyt vain kaikki tehdään. Miten kaikki toisin nyt tällä kertaa? No mitä jos voisit hypätä sinne asuntosijoittamisen aikakoneeseen, niin tekisitkö kaikki toisin? En tekisi. Siellä on jotenkin ollut niin paljon isommista asioista kiinni, että minä olen ehtinyt niitä miettiä eri tavalla.
edennyt pikkuhiljaa ja on ollut yksi asunto ja yksi pieni asunto sieltä ja edennyt paljon rauhallisemmin, mutta sitten tämmöisissä, just niin kuin se osakemarkkina, että kun minä en sovellu sinne, kun siellä pystyy tekemään hätäisesti itselle huonoja ratkaisuja, niin samahan tässä omassa elämässä on. Minä pystyn tekemään hätäisesti huonon ratkaisun jäämällä tuohon sohvalle makkaamaan tai ruokakaupassa ostamalla pelkkiä sipsiä ja suklaata. Niin minun luonteeni aiheuttaa semmoisen rajoituksen, että minun pitää pakottaa itseni harkitsemaan. Ja jos ei se onnistu hyvällä, niin sitten pitää tehdä sellaisia vaihtoehtoja, että minä en voi valita kuin hyvin. Eli nythän mulla ei ruokakaapissa ole. Meillä ei ole yhden yhtä herkkua koko talossa. Jos niitä ostetaan, niin ostetaan suunnitelmallisesti, koska niin se on kaikki, mikä täällä kaapissa on edelleen. Niin pitää rajoittaa omia valinnan mahdollisuuksia. Twitteri tuli jo mainittua. Onko se paikka, missä voi sun kanssa verkostoitua? Onko sulla jotain muita nettisivuja, blogeja, Facebook-sivuja vai onko se Twitteri? Twitter on se, mistä minut pääasiallisesti tavoittaa. Se on se missä minun saa yhteyden. Kyllähän mulla on mulla Instagram-tilit ja on mulla Facebook ja kaikki, mutta jos minun haluaa saada yhteyden, niin Twitter on se paras. Oletko sä yhtään huolissaan, että Twitter muuttuu radikaalisti Muskin omistuksen myötä tai että se menee konkurssiin ja mitä sitten tapahtuu sun vakuutusmyyntibisneksille? Sitten tapahtuu seuraava sattuma, mistä minä en vielä tiedä mitä se on, mutta se on varmasti onnekas. Minä olen huolissani asioista, jotka ei muutu. Minä olen huolissani ihmisistä, jotka ei muutu ja asioista, jotka junnaa. Ne on huolestuttavia, mutta muutos itseessänsä, niin se on aina virkistävä. Tähän on mukava lopettaa. Kiitos vielä uudestaan, että mun kiroilun jälkeen niin positiivisesti sanoit, että ei haittaa tehdä uudestaan, eli sain toisen mahdollisuuden haastatella. Plus, että minä sitä mieltä, että minä saatoin olla jopa fiksumman kuulunen tällä kertaa kuin ensimmäisellä yrityksellä. En ole ihan varma. Niin, että koskaan ei kuitenkaan käy niin, että minä uskaltaisin tämän kuunnella niin kuin jälkikäteen, koska mikään ei ole niin hankalaa mulle kuin kuunnella omaa ääntä. Ja sitten minä puhun niin nopeasti, että muut ei varmaan sitä, että minä änkytän, mutta minä itse huomaan sen sanojen hakemisen ja takeltamisen, niin minä en usko, että minä ikinä saan tietää, mitä minä tulin sanoneeksi tässä. Meinaat, että Pennonenkaan ei kuuntele ja anna palautetta. Aivan totta. Ja sitten kun, oi voi, kyllähän tästä väkisin minä tietenkin joku jotakin sanoo. No ehkä minun täytyy itsekin tämä sitten kuunnella. Me aloitettiin sillä tavalla, ennen kuin minä unohdin lyödä sen ensimmäisen äänitysnapin päälle, niin me aloitettiin sillä tavalla, että me vähän juteltiin sitä, että sä oot ujo. Joo, näin on. Niin kuinka moni sun Twitter-kavereista tietää, että sä koet itsesi ujoksi? Ei kukaan usko sitä. Ja niin kuin, minä olen niin hullu, että minä sanon kaikkeen aina, että joo. Että tuletko Katja puhumaan Turun talouspäivillä? Kauhea, jästäs mikä paikka, hyi Kaumala. Joo, tulen. Ja sitten menen siellä lavalla ja minä puhun sen asiani. Ja sitten sieltä yleisöstä joku kysyy, että sanoit tässä näin, että mitä tarkoitit. Ja minä, että en minä tiedä. Kun minä muista itsekään, mitä minä olen sanonut, se minulla niin jännittää ne tilanteet. Tai että jos minä joudun sellaisen paikkaan, missä on uusia ihmisiä, niin minulla on hyvin, en meinaa millään. Minä menee todella pitkä aika, kun minä pääsen niin kuin tutustumaan. Kahden kesken kyllä onnistuu, mutta porukassa minusta tuntuu. Mutta ilmeisesti minä olen erinomainen näyttelijä, koska se menee todella monelta ohi, että minua jännittää niin todella paljon. No ainakin nyt mä tiedän jo muutaman haastattelun tehneenä, että tätä on kovin helppo editoida, että ei ole turhia täytesanoja eikä ole virheitä, mitä pitäisi poistaa, eikä tullut yhtään uusinta ottopyyntöä, että nyt unohdin kysymyksen tai nyt meni sanat sekaisin tai voidaanko jättää tämä pois, että meni kyllä tosi hyvin. Minä puhun niin paljon ja niin monissa paikoissa, että minä jotenkin hätkähän sitä, että joskus tulee tapa sanottua semmoisia asioita, mitä välttämättä ei just siinä muodossa ole tarkoittanut, kun asioitahan voi aina tarkentaa ja korjata ja muuttaa. Niin esimerkiksi Twitter. Minä voin twiitata jotakin, sitten minä joku kirjoittaa, että hyi, miten tyhmä ajatus, että oletko miettinyt näin? Sitten en ole, sori. Minusta asioista niin kuin, näinhän ne etenee. Eihän niin kuin aina voi olla fiksuimmilla ja jokaista sanaa harkita, tai ainakaan minä en osaa. Ehkä monet muut osaa. Kiitos tosi paljon. Jos on vakuutuksia vailla tai haluaa omiansa kilpailuttaa, jos Leviltä haluaa vuokrata asuntoa tai jos muuten vaan on kiinnostunut vuokraamaan Twitteristä Katjalta asuntoa, niin sinne vaan seuraamaan. Selvä homma. Kiitoksia paljon ja kiitos. Saa olla yhteyksessä. Hyvä. Moro. Moi. Koodilla Kotimatka saat 30% alennusta asuntosijoittamisen lumipaloefektikirjasta. Kirja on vuokratuloista verovähennyskelpoinen kulu. Kiitos kaikille seurasta. Viikon päästä jatketaan. Morjesta.